on taas tämän vuoden bimmerpartojen aika. Meikä ajelee täällä meidän majoituksella täällä eteenpäin ja vaimo ajelee tuolla E30 eteenpäin ja Petri pitäisi tulla Oneella sitten täällä trailerin kanssa eri suunnasta, niin katsotaan miten menee. Keli näyttää erittäin kuumalta, lupasi melkein 30 lämmintä tälle päivältä. Katsotaan keittääkö vehkeet vai miten käy. Ainakin jos ei vehkeä keitä, niin kyllä sillä itellä ainakin kuuma tulee olemaan. Mutta ei muuta kuin ajellaan hyvässä kelissä kohti Kalajokea ja katsotaan miten käy. Ja Kalajoella. Näyttää ihan samalta kuin aina ennenkin. Tää varmaan tehdä sellainen pro move, eli jättää nämä autot tuohon Kalajoen APC:lle ja kipasta ne liput sieltä jalaan melkein. Ne tarvii ihan auton kanssa jonottamaan tähän helteeseen, niin kuin viimeksi jäätiin. Nimittäin jos liput löytyy, niin sitä jonosta pystyy jäämään suoraan ohi alueelle, mutta jos ei ole lippuja, niin pitää jäädä siihen tunniksi jonottaa sitä lippua auton kanssa. Mutta tosiaan, että pitää käydä pikku juoksulenkki sitä APC:ltä sinne lipun myyntiin ja käydä hakea sieltä liput jalaan, niin eiköhän me sillä päästä nyt tällä kertaa ajoissa. Mikähän kolina se oli? Kaljat taisi kaatua tuolla jääkaapissa. No. Ainakin kolinasta päätellä. No, ei voi mitään. Ja sitähän kerettiin vielä ihan hyvin nopeusajon kuljettajakokoukseenkin tällä kertaa, kun oikein kiirehdittiin lippujen kanssa. Petrikin oli päässyt Onella paikan päälle. Ensimmäisen lajina on siis tosiaan vuorossa nopeusajo, missä mitataan auton nopeus 700 metrin kohdalta ja luonnollisesti nopeimpaa ajava voittaa. Käytännössähän tässä lähinnä ratkaisee vain auton teholukemat, eikä mikään muu. Meistä ensimmäisen vetämään pääsi Petri, ja Petri aikoi tehdä tahallaan vähän näyttävämmän lähdön tällä kertaa. Miten toi puristaa perää asfalttia vastaan tossa? Joo, niin mä kattelin. Miten toi auto kulki? Aivan mieletön peto. Oli voimaa. Ja loppunopeutta 231 kilometriä. 231, ei paha. Sitten välissä oli muutama auto, jonka jälkeen oli meikäläisen vuoro. Voit lähetellä sieltä sitten. Bensiini on luokassa. Siihen paineet 888. Turbolla on hienosti tehty peli. Viimeistelytaso on ylimaan. Pasi tekee myös komeita YouTube-blogia pitää, siis videoblogia näistä rakennusprojekteista ja siellä on varmasti moni harrastaja päässyt tutustumaan tämmöisen autorakentamisen maailmalliseen autoon. Ja loppunopeutta Pasille saatiin 225 kilometriä tunnissa. Oho, 225. Se meni muuten aika lujaa. Olen aikaisemmin ajanut tällä maksimissaan 210 tässä nopeusajossa. Minähän en ole tätä mun E30 käyttänyt penkissä tuolla uudella moottorilla ollenkaan, mutta Petri käytti omansa ja siitä irtosi 820 heppaa. Eli jos on vaan sen 6 kilometriä tunnissa perässä, niin puhutaan jäkisää melko isoista teholukemista mullakin. Pitäisi varmaan käyttää tuo auto penkissä jossain välissä. No, joka tapauksessa auto tuntui pelaavan hienosti ja logista kattona suuttimetkin oli aika lailla tapissa koko ajan, niin en nähnyt järkeväksi koittaa uudestaan. Petri kuitenkin halusi vielä koittaa uudestaan vähän järkevämmällä lähdöllä. Numerolla 13. Bensiini ahdettu luovuta. Petri Kehola. Ääni lupailee, että pitäisi parantua. Katsotaan miten lämpö on vaikuttanut. Tasaista suorittamista. Loppunopeus 230 kilometriä tunnissa. 230 eli vähemmän. Niin kuin sanoin, niin tässä vaikuttaa lähinnä ne teholukemat, ja ne todennäköisesti aavistuksen laski tässä vetojen välillä, kun keli lämpeni melkoisesti. No, tässäpä muutama kännykkään tallentunut video muilta osallistujilta, ja siirrytään sitten autoslalomia kohti.
Mut sit autoslalomiin. 9. Älä jätä E30 luontaan. Seuraavana numerolla 6 Pasi Kemppainen. Ahdettu luokassa Pasi 88. Miksi olen täällä takiasi? E30 vuodelta 16. 52 PV2 turbo. Asiakkaasta sohvassa. Hyvää suorittamista, rattimies. Hienosti rakennettu auto. Tuntee sen kuin omat taskunsa. Helppo työskennellä. Hyvä Pasi, anna mennä vain. Me tykätään tästä. Kyllä. Todella tyylikästä. Ja rajoittimella loppuun. Todella siististi. Puhdas suoritus. Uploadit Pasille. Eli vetäsin tommosen varmisteluvedon alkuun, millä ajaksi ihan OK 5192. Toki melko tylsän näköistä menohan tuo on, mutta onneksi mukaan oli oikeat rattimiehiäkin, joilla oli eri näyttävää ajoa. On se helppoa, kun sen osaa. Eli se häirityy. Kyllä niin kuin rattimies on rattimies. On tässä taas semmonen suoritus, kun tuossa heti lohtilleen oksat pois. Moro! Ei muuta kuin seuraavalle kierrokselle full send. Kyllä vielä tuosta edellisen kierroksen ajasta saa aikaan kakkoskierroksella. Tiukkunen lähtö ainakin tuli sinne. Pasi on tiukka jätkä, se kyllä tekee. Kato perkele, se kyllä parantaa ajalla. Ei tuu sakkoja, ne on ajoperä. Tulee kyllä hienosti. Siitä. Joo, hyvä. Älä soittaa. Jatkuu tarjoaa lommia. Joo, anna tulla. Anna tulla. Lämä. Aja! Ja käskystä. Siitäpä tuli ihan merkittävä parannus ja ajaksi 49.33. Vähän jäi kismittämään, kun ZF Lotus alkaa olla shift-pinit melko valmiit, eikä oikein tahtonut aina saada pykälää sisään. Mutta katsotaan mihin se riittää. Illalla oli sitten vuorossa vielä jokkispurnistelut, missä Petri kävi vähän koittaa. Perjantai-ilta sitten päättyi vielä esiintyjiin, mistä Turmion kätilöt kerettiin vielä katsomaankin. Tämä perjantai-ilta sitten venyi itsellä niin pitkäksi, etten oikein jaksanut varttimaalille mennä jonottaan, varsinkin kun lupasi melkoista vesisadetta aamulla. Mutta Petri jaksoi mennä ja jonottamaan, ja vettähän se satokin melkoisesti. Mutta ei siinä mitään. Melkoinen tuuli kuivotti radan kuitenkin kohtuun nopeaan, kun varttimaali pääsi käyntiin. Tämä on
Varmaan huomasittekin jo aiemmin, että Pedrin One on taas kokenut melko muodonmuutoksen. Jospa mä vihdoin kerkeisin tästä tekemään taas videota, että mitä kaikkea tällä on tapahtunut. Vai ei muuta kuin varttimailin mitallisia metsästään. Eli 11.120 ja 212 kilometriä tunnissa toisesta vedosta. Koko varttimaalin ajanotto oli ihan katastrofi, niin ekasta videosta ei oikein mitään tietoa, että miten se meni, ja ei sitä videollakaan ole. Mutta joka tapauksella tällä on Pudasjärvellä ajettu vähemmälläkin tehoilla 10-8 aikoja, että tämä Kalajoen kentän pito on taas melko surkea. Mutta kyllä se pitää 10 puolelle saada, jos meinaa mitalleille päästä. Tutkittiin vähän logia, niin oli siellä vielä lähdössä parantamisen varaa, ja ahtojakin puuttu yläpäästä. Niin säädettiin sieltä kaikki irti mitä lähtee, ja vielä viimeinen yritys. Kunnes nelos mäntäs sulla niinku suklakonvehti. 1 veto, 2 keinuu, ei se koske mua, sä voit leijuu. Tää on tehtaat jo way good, avaamattomana 500 VHP epäreiluu. Joo, sepä päättyi sit noin. Trakkystä katsottuna 10 alkavan aikaan se olisi varmaan nyt mennyt, mutta eipä mennyt. Purniskisakin jäi Onella ajamatta, kun piti koko rommu käydä hakemassa trailerilla kentän päästä pois. Mutta tässä nyt muutama veto muilta osallistujilta Purniskisassa. Nautitteko te tästä? Mikä show? Kuvia niin yleisäkin äänteen kädesi kuvan. Etäpuoli, keskipuoli. On se niin nätti peto.
Tuo Petrin vartilla ajama 11.120 oikeutti Varttimalin nelossijalle, eli todella ärsyttävästi ei ihan pokaaleille. No, meikäläinen onneksi tuli toiseksi autoslalomissa, niin pääsin pokkaamaan palkinnon itselle. Matti 52, Pertta 28 Turbollaan, Pasi Kempainen! Onnea Pasi! No miten se Petrin moottori sitten? Kakkosen tulppo oli ainakin sulanut melko hyvin. Kun kone aukastiin, niin kakkosen pakoventtiiliin oli sulanut reikä ja se oli sitä reiästä puhaltanut sitten reijän kannen vesitilaan asti. Selvästikin on päässyt tuo pytty liian kuumaksi ja siksi sulanut. Ei muuta kuin suuttimet testiin ja sieltähän se vika löytyi. Peräti 25% tuotto vajaana tuosta pytystä, mikä hajosi. Ja on sillä pari muutakin huonoa seassa. Näissä oli jotain ihme häikkään, kun niitä ei saanut Fingertori edes pesemällä kuntoon. Eli sököt on ja vaihtoon meni. Niin kuin kansikin. 3 weeks later. Yksi veto, 2 keinuu, jo mä tiedän, epäreilu. Yksi veto, 2 keinuu, laita M50, niin voit kyli leijuu.